Oh, joo kaikki. Hyvä. Mennään tonne. Sinne päin. Mennään vaikka täällä, siinä on. Ei halua. Ei halua jäätellä. Joo, ei ole vaan nyt. Mähän itse oikeastaan vihaan liikuntaa ja urheilua, mutta sitten suunnitteluhommista päädyin sinne, koska mä aloin kiinnostaa, että miten erilaiset suunnitteluratkaisut loppujen lopuksi. Mennään varmaan Oho. Siellä pääsee jouduttaa lisää. Moi. Moi. Moi! Näytä tänne. Ui. Näytä Spartak tänne. Ui. Hyvä Spartak, pysähdy. Ja kokeile pyörittää oikein silleen. Vauhtia. Haluatko, että noin? Oi. Hyvä. Että se oikein antaa, kun se on vähän jäykkä. Teillä oli jo. Täällä on kaikenlaisia ohjelmia. Ja jotkut, toi on makuasia, jotkut pitää Hyvä. pääsee niinku... Ui, se oli lähellä. Sulla onkin tavoitteena saada tuolle 5. Hyvä. Miten se onnistuisi heittää hauki? Oi. Entäs toinen hauki? Meneekö joku niistä ämpäriin? Entäs tämmönen? Hyvä. Lähellä. Onnistuiko pujottelemaan nääkulla täältä? Täältä katsottu keltaisen puolesta. Eteenpäin, eteen. Hyvänä eteen. Just. Hyvä. Ei tarvitse ottaa kenkiä, kun ei voi selätä kävellä ihan näkyy. Joo. That's good. Come on, next day on die. No, it's lift. Hyvä. Hyvä Spartak. Just siinä saada. Hyvä. Vaikka mitä eri juttuja. Eri juttuja. Ei vain. Onks mä ihan väärinpäin? Oh-oh. Oh-oh. Hyvä, nyt pitää kuunnella mistä tulee pallo. Yes, hyvä. Oh, hyvä. Joo. Let's do it again. We need bricks. Pallo. Joo. Sitten oli hevonen. Joo. Ja se pyörätuoli. Mikä oli kivoin niistä? Mikä oli paras? Hyvä. Hyvä. Mikä Joo. oli hyvin? Mikä oli hyvä? Anything. Kaikki.